Nyt käy. Hei, haluaisin vielä tehdä tämmöisen kiitosvideon kaikille tuon Naurun tasapainon finaalin jälkeen. Eli niin kiittää kaikkia ihmisiä, jotka ovat mukana tukemassa. Ja varmaan minä unohdan sitä nimen takaksi. Eläkää suuttu, kun mulla on vaan tosi huono muisti. Ja alakaa tämmöisen selittelyä. Mutta mulla oli myös tarkoitus esitellä näitä kylttejä. Koska nämä oli jengi täällä Oulun päässä, jotka tuli katsomaan mun läheiset, niin tehnyt paljon hienoja kylttejä, niin kuin kannatuskylttejä, niin tuli siellä iso rivi. Ja sitten niillä kaikilla oli vielä pipoot. Mun avovaimo Lea oli virkannut kaikille myssyt, ja koska minulla on pipoon, ne oli älynyt. Ja mä haluan esitellä näitä kylttejä eritoten, koska näitä ei ole nähty paljon vaivaista, näitä ei ole televisiossa oikein esitelty. Ensimmäinen Iikko Voittoon, joka on tehty Minecraft-tyylillä. Ja Minecraftihan on minun lempparipeliä, ja sitten siinä on vielä se hauska semmoinen niinku sen creeperin naama. Ja, siinä on se, että kun minä en päässyt ekalle tuotantokaudelle mukaan, niin minua harmitti hirveästi, että minä paikkasin suruani pelaamalla koko kesän Minecraftia. Niin jotenkin hienoa nähdä tämä sitten siellä. Siinä sai niin revanssi menneestä. Sitten se täällä. siis tässä minä olen tehnyt tämmöisen jutun, että näin niinku tietää, miten kielisti pedantti minä olen. Mun ystävät, niin ne on tehnyt tämmöisen ärsyttävän tavoituksen tänne. Ja hauska, että se on se, että sen takia minä menisin, että tämä koko kyltin esittelemättä, koska no perkele, kun tätä ei osattu tehdä oikein. Se oli just se vitsi. Siinä oli hauska. Sitten tämä on myös kova, koska minä olen ollut lapsessa asti kova tähtien sotaan fani, ja siinä on otettu siitä fontti. Siinä on. Sehän näissä oli niin kuin hienoa ylipäätä, että ihmiset niin kuin selvästi, jotka oli tehnyt nämä, niin tuntee ja tietää minut. Ja siitähän, että se ei ollut mitään semmoista random sanaa, vaan oikeasti mietit. Arvostin sitä. Niin tästä puuttuu muuten sitten muutama kyltti, jotka on mun vanhemmilla tai siis perheellä. Siellä oli mun mielestä hieno, mikä se oli, Super Iikka Bros kyltti Super Mario Fontilla mun systerin tekemä. Siinä oli kyllä viimeisen päälle idea, että oli kivipaperi vai sakset taisi olla mun vanhemmilla. Sitten tämä on tätä minun toteemieläimen eli Sakarin ajatusmaailmaa miettipä, että kun Sakari on Pielaveeltä ja hänellä on tämmönen hyvin tunnistettava tapa puhua, ja sitten kun me tehtiin Savon jakso, minun piti vähän niinku hakea murretta niihin juttuihin. Minä sitten kuuntelin Sakaria, kun Sakari tarjosi kiitos vaan mulle paljon yöpaikkaa nyt kuvausten aikana, niin sieltä se tarttu kieleen tämä miettipä, että ja miettiä ja tämmönen tytötely. Kun Sakari osaa puhua silleen hyvin, niin se sitten tarttu mulle myös kieleen ja on sitten saatu kuulla sitä täällä. Mutta se myös kuvaa tämmöstä niinku oikeanlaista meininkiä. No miettipä, että tehdään tosta. Ja sitten on nämä kaksi kovaa kuin kivi. Tässä saattaa olla joku kaksoismerkitys taustalla. En ole varma. Mutta tässä minäpäs näytän vielä tuosta toisesta myös. Siinä on vähän isompi ehkä tuo. En tiedä onko, mutta tässä on Aleksis Kivi, joka ei siis ole mulle mitään sukua, koska hän oli Stenvall, mutta paskailu siitä, koska siinä on hänen viimeiset sanat. Se mikä tässä on hieno, niin Ave, mun ystävä, joka on ollut alusta asti, tai veti mut tässä stand-upin mukaan, niin fotosopannut Aleksikselle minun pipoon. Se on kyllä pitsit. Ai kaikki hienoja, näin nähty hulluna vaivaa. Ja sitten oli vielä, mikä tuli meille takahuoneeseen just ennen finaalia, niin oli Kuopion ADHD-porukan terveiskorttia, kun mulla repesi housut kakkoseksen kuvauksen, siihen on pantu päälle säädylliset Kuopio-kalsarit sitten, jotka mä myös muuten sain. Kiitos myös ADHD-porukalle. Mä tiedän, että teillä on mennyt tähän niinku tunteja ja tunteja, koska tää vaatii kuitenkin aika paljon keskittymistä. Tällaiset hienot kyltit ja kiitos kaikki, jotka olitte siellä finaalissa. Ja Lisuu. Niina, Tiina, Tommi, Janina, Emmi, Iskä, Äiskä, Jyrki, Fredi, Iida, Jere, Leena ja Anne. Ja olihan siellä muutenkin Teemu ja Sakari ja kaikki koomikot ja kaikki, jotka jeesisti mua tämän homman aikana. Kiitos tuotannolle ja kaikille, jotka olette niinku sietänyt sitä, että minä olen tässä hippeillyt monta vuotta enkä ole käynyt kunnon töissä, ja sehän tämän mahdollisti. Ja kiitos Leijalle, mun avovaimolle, joka sieti mua aivan erityisen paljon tuon kisan aikana. Ja kiitos kaikki. Nyt mä alan ehkä pikkuhiljaa niin tajuta, että se voitto tuli, ja myös sen, että eihän se nyt sikäli muuta mitään. Että nyt pitää varata tekemään uusia juttuja ja kirjoittamaan ja tekemään koomikon työtä. Että miten se menee, niin tulkaa keikolle katsomaan. Kiitos vielä kaikki. Moi moi!